No niin, hyvää päivää mun kuulijat. Tällä kertaa mä ajattelin kertoa teille tämmöisen tarinan tämmöisestä thrash metal-yhtyeestä nimeltä Menestor. Mä oon kirjoittanut tän etukäteen ja mä luen tän tästä nyt just niin kuin mä oon kirjoittanut tän. Menestorin ensimmäinen keikka oli alkamassa. Kitaristi näppäili jännittyneenä kitaransa. Yhtyeen johtohahmo, joka oli maalannut naamansa mustalla ja valkoisella, sanoi: rauhoitu nyt vähän, niin osaat soittaa vitun nopeasti, johtohahmo sanoi sille kitaristille. Tuntui vähän siltä, kun ne olisi lähtemässä sotaan. Ja yleisö olisi heidän vihollisensa, mutta heidän ei pitäisi ainoastaan tuhota yleisöä, vaan myös käännyttää heidät puolelleen. No, Menestor astui kokonaisuudessaan lavalle ja rumpali alkoi paukuttaa rumpujen reunoja. Kitaristi tarkisti sen niin kuin kitaransa ja sitten laulaja kysyi yleisöltä, että ootteko te valmiita menestymään, laulaja huusi. Joo, kaikki huusivat yleisöstä. No niin, hyvä. Laulaja huusi, kun Menestorin menestynyt tuplabasari taituri rupesi paukuttamaan niitä saatanan tuplabasareita. Se oli paras kohta aina, kun se antoi mennä silleen 300 ppm. No, sit se laulaja huusi: me tultiin tänne menestymään ja te ostatte meidän bändipaitoja yö myös syömässä. Rakastakaa meitä yö. Kaikki noi viestit oli tietty piilotettu sen musiikin sekaan. Eihän ne fanit tietty tajunnut, että ei ne muusikot sitä ollut tullut ilmaiseksi tekee. Mutta ne fanit näytti tykkäävän siitä, mitä ne teki, joten ei niitä Menestorin jäseni silleen haitannut, vaikka joku kiinalainen lapsi jossain hikipajas painokin niitä bändipaitoja siellä sit. No, se kiinalainen lapsi, joka sai muuten syövän sit niistä myrkyllisistä väreistä myöhemmin, meni sit yksi päivä kotiin sit töiden jälkeen, kun se oli painanut taas 500 Menestorin bändipaitaa. Se ei edes tiennyt, mikä Menestor oli, joten se laittoi sinne hakukoneeseen kotonaan sit Menestor hakusanan ja löysikin sieltä sellaisen Menestorin keikkavideon. Se katteli vähän sitä yleisöä ja huomasi, että melkein kaikilla niillä faneilla oli Menestorin paita päällä, joka oli tullut sieltä Kiinasta varmaan just siltä tehtaalta, missä se lapsi oli töissä. No, se lapsi kuunteli sitä musaa vähän siinä. Se ei oikein tajunnut sitä. Ja se laulajakin rääkyi vaan jostain menestymisestä ja ydinpommeista siellä. Se ei oikein tykännyt siitä. No, siinä kävi sitten silleen, että se lapsi meni sanoa sen työnantajalle seuraavana päivänä, että Menestorin musiikki oli ihan kauheata ja että niiden ei sen lapsen mielestä pitäisi tehdä sellaisia paitoja ollenkaan. No se työnantajakaan ei se ollut ikin kuullutkaan mistään Menestorista. Se oli vaan ajatellut, että ne on jotain mainospaitoja jollekin kosmetiikkayritykselle tai jotain. No, se katsoi siinä työkoneella se työnantaja sitä Menestorin yhtyeen musiikkivideoa sit siinä, missä räytti vaan itsemurhasta ja menestyksestä. Korpsepeintit päällä ja ne tuplabaserit ylitti välillä 400 bpm. Se oli ihan sairasta, kyllä se työnantajankin mielestä, mutta ei ne voinut nyt oikein tehdä muutakaan kuin jatkaa niiden bändipaitojen painamista, kun olihan niillä sopimus. Mutta sit siinä kävi silleen, että Menestorin basisti, joka oli vähän sellainen ituhippi, sanoi niille siellä backstagelle, että et jätkät, mitä jos me lopetettais noitten vitun bändipaitojen tekeminen, kun ne tehdään jossain Kiinaskin ja laitettais vaan sellainen kyltti tohon eteen ennen kuin tullaan sisään, että keikkapaikalle pääsee vaan ilman paitaa. Niin se sano. No, ne muut oli tietty vähän silleen, että aika vitu tyhmä idea. Mistä me saadaan niitä vitun rahoja yömässä? Eikö se olisi aika homookin? No, oli niillä kyllä naisiakin faneissa, koska Menestor oli jo tossa vaiheessa niin vitu menestynyt, niin ne päätti sit laittaa sellaisen kyltin siihen. Mutta niitten piti kyllä hioa niitten lyriksei paremmiksi ja niitten musiikkikin muuttui enemmän sellaiseksi reenaamiseen sopivammaksi.
siitä vanhasta, kun ei, niin, kun ei kukaan niistä vitu läskeistä faneista enää tietty tullut paikalle. Mutta sitä kautta Menestorin keikoilla kävi enää vaan vitu menestyneet ja lihaksikkaat uroksi ja naaraksi. Naaraksi oli yleensä ihan... Ja naaraksetkin oli yleensä ihan hyvä kuntosia, jotkut oli aika vitun hyvä kuntosia, esim. Saanatan, mutta oli tietty vähän outoa sellainen touhu. No siinä tietty kävi sitten silleen, että sille sen kiinalaisen pojan työnantajalle tuli vaan sellainen ilmoitus siltä basistilta just, että ne voi lopettaa niiden T-paitojen tuotannon. No, niillä oli vielä aika vitusta voi valmiit Menestor-paitoja, mutta ei ne oikein tiennyt, mitä niillä pitäisi sitten oikein edes tehdä. No, ne tietty vaan poltti ne siellä tehtaan takapihalla. Kukaan tuskin välittäisi sellaisessa maassa siitä. Mutta kyllähän ne sitten sai jonkun toisen bändin niille sopimuksen alaiseksi. Niiden musiikki taas ei kannustanut ihmisiin menestyyn, urheileen ja syömään terveellisesti niin kuin Menestorin musiikki. Ja ne ei osannut kyllä edes soittaa niin nopeasti ja sen takia Menestor olikin thrash metal bändi ja Lucerts, joka oli se toinen bändi, jota ne rupesi sitten painamaan niitä bändipaitoja, soittikin black metalliin. Totuus black metallista. Ja vittu niille piti tehdä sellaisia XXXL-paitoja, että ne vittu läskit fanit pystyis sit pitää sellaisia päällä. Vittu mitä luusereita. Älkää kuunnelko Lutsertsia, kuunnelkaa Menestoria. No, joku kerta siinä kävi tietty sit silleen, että Lutserts oli Menestorin lämmittelijänä. Ja se oli sit vähän hankala tilanne sit, kun jotkut niistä läskeistä faneista oli tullut kuuntelemaan Lutsertsia. Mut onneksi ne vitu menestyneet, rikkaat, komeat Menestorin fanit karkotti sit ne vitu Lutsertsit sieltä pois. Haha. Menestorinkin laulaja vaan rääky siihen mikkiin sit vaan, kun ne läskit lähti sieltä pois, et menkää vittu salille. Niin se rääky siihen mikkiin. Menestoriinhan ei mitkään vittu Lutsertsit kuunnellut, paitsi Spotifys aina välillä. No, Menestorin tokalevy oli tietty nimeltään Fit and Healthy Mass Murderer. Siinä laulettiin sellaisesta massamurhasta, kaikki fanit tykkäsi ihan vitusti. Oikeastaan niitä ei tarvinnut miettiä niitä sanoja ihan hirveästi. Tärkeintä oli se, että ne lyriksit käsitteli menestymistä ja panemista. Välillä kans ne puhuisi niissä lyrikseissä massamurhaamisesta ja sellaisesta. Mut ylipäätään siinä laulajalla oli aika helppoa. Mut se rumpali oli kyllä niistä hyväkuntoisin. Että silleen. Mutta sellainen tarina oli nyt sitten Menestorista ja Menestorin menestymistarinasta. Ja siitä, miten Menestorin bändin jäsenistä tuli niin vitun menestyneitä ja nopeit soittaa. No, ne oli ensinnäkin uskovaisia ja ne söi vitu terveellisesti ja kävi salilla ja oli vitu fittejä ja vitu hotteja ja silleen. Ja vitu kovii panee. Ja samoin oli niitten fanitkin. Siitä syntyi ihan uudenlainen kulttuuri. Ei ollut ikin nähty sellaista kulttuuria metalliskenessä kuin mikä oli Menestorilla. Että jos verrataan Lutsertsiin, niin eihän niillä ollut mitään mahista tollaista bändiä vastaan. Että jos mietitään YouTubessa katsontakertoja, niin Lutsertsilla oli joku 10 000 ja Menestorilla oli joku 20 miljoonaa. Mutta joo, joka tapauksessa, eihän siinä mitään. Kiitos, että katsoitte ja pistäkää Menestorin Fit and Healthy Mass Murderer soimaan. Mutta joo, kiitos, että kuuntelitte.